Tässä on kivoja. Tuolla Dr. Martens. Tämä on Sian Center. Teletappi maailma. Eikö nää teletapitkin on vähän homppeleita? Tuolta pääsee alas. Kato. Haluatko katsoa lippalakkeja? Joo, aika. Oi, oi, oi. Vähän pussutaan. Tuhat viissataa. No mennään pois. Lautinen.
Tästä pääsee Siamparaa kun. Missä se on? Mihin se hävisi? Voi voi taas koko sataa vettä. Ei me päästä ikinä pois tuolta.
Sataa aika paljon. Pitäis tommonen pussi olla. Tommonen... sadeviitti. Varmaan joka päivä. Kaksi tonnia. Hän minä tuo. Paljon tuo. Siellähän nautii.
käytiin jo, mutta mennään kuulemaan. Mitä nämä on? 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 Mitä nämä Saaks tästä kaikki nämä ukkelit vielä? Jos. Joo, kaikki. Kokonaan. 8. Joo. 6-7. Joo. Ei siitä on 6-7 人. Ei siitä on paljon. Sanon näin, että tiedät. Tämä yksi kuva on tuolla. 320. 320 yksi kuva. Yksi kuva on 20. Ei, mutta yksi on 5-3. 3000 kuva. 3000 kuva. 321, mutta paljonkohan tämmöinen? 8. Tämä on varmaan kallis. En minä uskolla. Tämä on varmaan kallis. Se on varmaan tämä näin. Ei kokonaan. Niin. 12. Niin. Oh,
Mistä tätä pääsee pois? Ei, siitäpä. Tuolta. Missä se yksi on? Tuolla noin. Mihin sitten? Ei täällä oikein mulle on mitään. Voidaan mennä MPK. Tuolla on joku figuurikauppa, mennään sinne. Onpas hieno tuossa, kato. Kato. Ei saa koskea. Jos koskee, niin ostaa.
laita se sinne. Mitähän nyt? Enemmän. Ei oo. 38.70. Ootte huono. Siellä näin oltiin. Mennäänkö MPK? MPK vai Et sä jaksa kävellä sentraaliin? Ei se nyt pitkä matka on, mutta et sä jaksa kävellä. Kyllä, Milena.